Näin. Mun mielestä ihan hieno homma. 2 minuuttia ennen lähetystä käännetään valot toiseen suuntaan. Sitten ilmoitetaan, että kone ei toimi. Tee jotain. Pitääkö täällä nyt lähteä itse vielä valoja kääntelemään? Kuka apina ne valot kävi kääntämässä? Rätisee muuten aika rankasti sit pojat toi teidän systeemi, että lähtee korvista vaikutumaan. Hei! Kuuluu ihan hyvin, mutta tulkaa nyt Human Clation kääntämään noi valot! Käännän. Noniin, oottakaa katsojat hetki, mä käyn kääntämässä nämä valot. Täällä on taas tehty historiaa ja hienosti hoidettu tämä homma. Täällä joutuu nykyään valomieheksi samalla. Tää oli tosi kivasti tehty, kun mä saan käsini sen, kuka nää on käynyt kääntämässä pois. Niin silloin lähtee jollain tukka, ja jos se on ollut Juha-Matti, niin sillä ei ole paljon tukkaa enää mitä repiä irti, niin pakko repiä viikset. Käännetäs tuo toinenkin. Kyllä katsojat nyt vähän huonolta näyttää tällä hetkellä, että pieni tekninen ongelma siellä on tällä hetkellä, eli tuon peligrafiikan kanssa. Eli tuntuu siltä, että tänään ei pelata matkakassaa. Katsokaa pojat, minä käänsin valot. Eli tässä nyt odotellaan, kun ammattikoulussa opiskelleet pojat yrittävät saada grafiikkaa ruutuun, niin tässä nyt kärsii vähän kaikki. Mutta suoria lähetyksiä, niin ei siinä mitään. Ootellaan. Nojaillaan tähän näin sitten ja ihmetellään. Sieltä kuulemma. Koskahan me semmonen aloitetaan kerta. Nyt arvoisat katsojat, on sellainen tilanne, että matkakassa jää tämän päivän osalta väliin. Ja te pääsette pelaamaan Puble Kingiä ja minä lähden terassille. Valitettavasti näin on käynyt, että grafiikkakone nyt temppuilee sen verran, että sieltä ei saada grafiikkaa ulos, joten pelaillaan nyt Bubble Kingiä ja matkakassaa pelataan sitten huomenna ihan normaalilla tyylillä. Olemme erittäin pahoillamme, mutta tekniikka on tällaista ja suorat lähetykset, niin tämän päivän matkakassa jää nyt väliin ja huomenna kello 13 ollaan sitten taas oikealla kanavalla ja silloin ihan varmasti sit säästellään tämän päivän rahatkin säästellään sinne ja korvataan tämä kaikki teille. Ei siinä mitään. Minä lähden tässä terassille, joten ciao. Varmaan.